Kuntalaisten asioiden ajaminen, se on niin kuin mun mielestä se, minkä takia sinne kaikki varmaan pyrkii. Tai pitäisi pyrkiä. No pitäisi pyrkiä, mutta sitten se siinä hyviäkin ihmisiä, kun ne ajautuu semmoiseen erilaiseen viiteryhmään, niin heidän mielipiteet niin kuin rusennetaan siellä ja he eivät sitten voi niitä tuoda julki. Ja mä oon itse sitten taas ollut ehkä sen verran vahva ja jääräpäinen, että mä oon niissä pysynyt ja oon tuonut niitä julki ja en anna periksi aivan helpolla. Kuntapolitiikka on joskus kinkkistä, joskus riidelläänkin. Siinä puhui ilmajokelainen perussuomalainen valtuutettu Juha Mäenpää. Hän on omassa kotikunnassaan ajautunut viime aikoina jonkinlaisiin riitoihin tai kahnauksiin kunnan päättäjien ja jopa joidenkin virkamiesten kanssa. Mutta onko Juha Mäenpää häirikkö vai väärin ymmärretty? Minkälaisena hän kokee oman tehtävänsä ja roolinsa luottamustehtävissä? Tästä me vielä kuullaan tämän lähetyksen aikana. Ilmajokelainen perussuomalainen valtuutettu Juha Mäenpää on monelle varmasti ainakin vähintään nimenä tuttu. Hän on myöskin varakansanedustaja ja tunnetaan laajasti myöskin maakunnallisista tehtävistä. Ja ehkä joku saattaa muistaa viimeisimmän asian, mistä hän on ollut esillä mediassa. Eräs Ilmajoen virkamies teki poliisille tutkintapyynnön Mäenpäästä marraskuulla eräästä hallituksen kokouksesta, mutta syyttäjä keskeytti tämän esitutkinnan, koska piti tekoa vähäisenä. Ensi maanantaina Juha Mäenpää on samasta syystä kunnan hallituksen kuultavana. Ja tänään hän on täällä. Mitä tässä on, sivusta seuraa Ilmajoen kunnallispolitiikkaa ihan ehkä näin niin kuin lehtien palstojen kautta, niin tulee semmoinen käsitys, että Juha, sut koetaan jonkinlaisena häirikkönä siellä teidän kunnalliselämässä. Ootko sä sitä? No ainakin näin koetaan, mutta en mä mielestäni ole, vaan ehkä enemmänkin olen semmoinen poliittinen uhka joillekin eri puoluetta edustaville henkilöille ja sen takia mut pyritään niin kuin mustaa maalaamaan häiriköksi ja jos mä teen jonkun hyvän esityksen, niin sitä ei kannateta. Meillä on kotikunnassa esimerkkejä aikaisemminkin tästä, että vaikka on ollut valtapuolueen hyvin merkittäviä valtuutettuja Ilmajoella, niin jos heidät on koettu semmoiseksi, että hekään eivät nauti sitä suosiota, niin kyllä heidät on mustamaalattu ihan samalla tavoin, että tällainen peli siellä mun mielestä on käynnissä nyt. Miten sä itse koet, mikä sun tärkein tehtävä valtuutettuna on? No mä oon lähtenyt valtuustoon itse silloin 2008 vuonna on ollut kuntavaaleissa ja itse niin kuin oman tavallansa tapaturmani kautta jouduin niin kuin kohtaamaan sen, että kuinka heikoilla ihminen on yhteiskunnan hampaissa ja se niin kuin herätti semmoisen poliittisen mielenkiinnon ja mä niin kuin lähdin ajamaan sinne meidän niin kuin kuntalaisten etua ja sitä, että pyrittäisiin tekemään asioita mahdollisimman hyvin ja edullisesti ja tarjoamaan hyvät terveyspalvelut, mikä nyt mun mielestä niin kuin on yhteiskunnan niin kuin tärkein rakenne. Ja tätä myötä en ole oikein innostunut tästä sote-uudistuksesta, koska en usko, että se meidän yhteiskunnan palveluja sinänsä parantaa. Siihen olisi ollut paljon tärkeämpiä muutoksia, millä sitä olisi voitu parantaa. Että kuntalaisten asioiden ajaminen, se on niin kuin mun mielestä se, minkä takia sinne kaikki varmaan pyrkii. Tai pitäisi pyrkiä. No pitäisi pyrkiä, mutta sitten se siinä hyviäkin ihmisiä, kun ne ajautuu semmoiseen erilaiseen viiteryhmään, niin heidän mielipiteet niin kuin rusennetaan siellä ja he eivät sitten voi niitä tuoda julki. Ja mä oon itse sitten taas ollut ehkä sen verran vahva ja jääräpäinen, että mä oon niissä pysynyt ja oon tuonut niitä julki ja en anna periksi aivan helpolla.
Juha, sulla on siis maanantaina Ilmajoen kunnanhallituksen tämmöinen kuulemistilaisuus siitä, mitä tapahtui tässä syksyllä marraskuulla. Kun kuntalaki sanoo, että luottamushenkilön tulee edistää kunnan ja sen asukkaiden etua sekä toimia luottamustehtävissään arvokkaasti tehtävän edellyttämällä tavalla. Koetko, että olet toiminut? No mä oon mielestäni koko ajan pyrkinyt edistämään kunnan ja asukkaiden parasta ja valitettavasti ehkä tälle tasolle piti mennä, että keskustelu aukeaa, että nyt olen tavallaan haetaan minua siitä syytteeseen, kun olen sanonut erästä kunnan virkamiestä räkänokaksi, mutta kyllä tämä nyt valitettavasti vaan kaikki tämä toiminta tässä vuosien aikana on osoittanut sen, että ehkä se mun puhe ei aivan virheellistä ole, koska olen itsekin aikaisemmin halunnut tulla kuulluksi sellaista asiasta, jossa minua on syytetty kiusaamisesta. Siis julkisesti kunnan esityslistalla minua on syytetty häirinnästä ja rikosilmoituksella uhkailusta. Mä oon halunnut tulla kuulluksi siinä asiassa, mutta minua ei ole kukaan halunnut kuulla. Mä oon tehnyt Ilmajoen kuntaan sitä valtuustoaloitteen ja mä oon tehnyt 3 kertaa kirjallisen kysymyksen kunnanhallitukselle, johon kunnanhallitus ei ole kertaakaan vastannut. Eli nyt nämä ihmiset, jotka niinku kirjoittaa mulle tämmöisen kutsukirjeen ja pyytävät ja perusteluna laittavat, että luottamustehtävässään pitäisi toimia arvokkaasti tehtävän edellyttämällä tavalla, niin eivät he nyt itse ainakaan ole sitä tehneet, koska eivät ole minua kuulleet silloin aikaisemmin. Tämä on aivan loistavaa, että me ollaan nyt päästy tälle asteelle, että meillä jo kuullaankin ihmisiä. Eli pääset nyt sitten sanomaan maanantaina oman näkemyksesi. No kyllä mä pääsen sanomaan ja enkä mä kiistä sitä. Mä oon sanonut, että pidä senkin räkänokka turpasi kiinni. Sitä mä en tiedä, kun nyt lehdissä lukee, että sinne on tullut se rumakin sana väliin, mutta mielestäni sitä en ole kyllä sanonut. Sanoit tuossa jo aikaisemmin, että olet kokenut, että et ole tullut kuulluksi. Koetko, että tulet kiusatuksi? No kyllä, tämä mun mielestä on sellaista, tämä on niin kuin, eihän tässä ole niin kuin järjen kanssa mitään tekemistä. Että se, että mä oon kunnasta, jossa on muutama perussuomalainen ollut ja perussuomalaiset on saanut vähän paremman kannatuksen, se on kasvanut siellä ja mä oon ollut ehdokkaana siellä, niin se, että ennen eduskuntavaaleja tuodaan tämmöisiä perättömiä kirjoituksia kuulematta minua kunnan esityslistoille, niin mun mielestä se on niin kuin todella, se on kiusaamista ja haluaisin nyt kertoa tässä esimerkin lyhyesti siitä, että kun olen aktiivisesti käyttänyt Ilmajoen uimahallia ja kerran siellä uidessani keksi, että perhana nyt mulla on niin hyvä valtuustoaloite, että tähän varmaan kaikki laittaa nimensä ja tein valtuustoaloitteen siitä, että Ilmajoki-hallille hankitaan defibrillaattori, eli semmoinen laite, millä sydän voidaan käynnistää, jos se on pysähtynyt. Ja siellä on tämmöinen tapaus ollutkin, että sitä olisi tarvittu. Ja hain sitten valtuuston kokouksen aluksi tuntia ennemmin, vein sen kaikkiin ryhmiin, että kaikki ryhmät voi allekirjoittaa aloitteen, jos haluaa. Ja sen allekirjoitti kaikki perussuomalaiset, kaikki kristilliset, kaikki sosiaalidemokraatit, kokoomuksesta sen allekirjoitti kaikki muut paitsi hallituksen puheenjohtaja. Ja keskustaryhmästä sitä ei allekirjoittanut kukaan. Niin tämä on mun mielestä niin kuin huippuesimerkki siitä, että miten niin kuin lapsellista tämä yhteisten asioiden hoitaminen voi olla. Että väärä mies esittää hyvää asiaa, niin eihän sitä voi kannattaa. Onko niin, että jos Ilmajoen luottamushenkilöiden välillä riidellään, ne ei ole välttämättä asioita, vaan ne on nimenomaan ihmisiä, jotka riitelee? No kyllä mä niin kuin näin sen voisin ajatella näin, että niin kuin sanotaanko näin, että
hyviä asioita ei voida niin kuin puoltaa, jos se on väärä henkilö esittänyt. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että ne on niin kuin henkilöiden välisiä asioita enemmänkin. Että mulla on hyvät yhteydet moniin eri puolueiden jäseniin ja sitten keskustelussa heidän kanssaan, niin he ovat usein samaa mieltä, mutta sitten semmoinen ryhmän paine, kun ollaan siellä kasassa ja koolla, niin sitten se vaan, ei se oman mielipiteen esiin tuominen, niin se ei olekaan niin helppoa. Että. Jos ajatellaan yleisesti ottaen sitä, että minkälaisia vaikutuksia siitä on, että on tämmöistä riitelyä, eripuraa valtuustotyöskentelyssä tai hallitustyöskentelyssä, niin jarruttaako se päätösten syntymistä sun mielestä? Kyllä se osaltansa varmaan jarruttaa ja ainakin mun mielestä se aiheuttaa sen että sekä luottamushenkilöt että myöskin viranhaltijat niin joutuu niin kuin miettimään ihan vääriä asioita. Että ei se munkaan ole häävi niin kuin lopettaa kirjaa tai iltaa siihen, että mä luen lakikirjaa, mitenkä pitäisi menetellä. Että. No Juha Mäenpää, käsi sydämelle, ootko itse toiminut jarruna päätösten syntymiselle tai teolle? Käsi sydämelle en mielestäni ole, että jos siellä joku asia on, minkä mä näen oikeasti hyvänä, tai joku esittää jotakin, niin mä kannatan sitä ilman muuta. Totta kai sitten, jos mennään tämmöiselle maakuntatasolle ja siellä mietitään asioita, että tulee erilaisia kuntien välisiä näkymyksiä ja esimerkiksi koulutuskuntayhtymän asia, niin kyllä mä oon siellä yrittänyt jarruttaa joitakin päätöksiä, valitettavasti onnistumatta siinä, että se oli todella typerää, että metsäopetus täältä maakunnasta lopetettiin. Sitä mä yritin jarruttaa ja totta kai jos asia on sellainen, minkä mä näen. Oon mä yrittänyt jarruttaa tuulivoimarakentamista Ilmajoelle. Yritän jarruttaa turvapaikan hakijoiden ottamista Ilmajoelle, koska mun mielestä se ei ole meidän kunnan etu eikä meidän kunnan asukkaiden etu. Ja mä oon saanut tästä tosi paljon niin kuin tukevaa palautetta tälle jarruttamiselle, jos sitä nyt halutaan sanoa jarruttamiseksi. Mutta onko sä ikinä miettinyt sitä, että jos näitä sivuuttamisia tulee esimerkiksi, että voiko se johtua susta itsestä tai siitä, minkälainen imago sulla on tai maine? Totta kai se voi johtua ja varmaan näin onkin ja sen takia tässä kannattaa nyt miettiä, että lähteekö ollenkaan. Että siis kyllähän mä niin kuin itse tiedän, että pidetään semmoinen ja on luotu semmoinen maine, että se rähisee tai ottaa. Mutta on myöskin paljon ihmisiä, jotka ottaa yhteyttä sitten, että perhana vie, että tuo nyt ainakin uskaltaa tämän asian ottaa esiin, että kukaan muu ei ota. Että kyllä niin kuin siinä mielessä mä ymmärrän niin kuin tavallaan sen, että on semmoinenkin maine, mutta kyllä tämmöinen surkea maine, mutta kyllä viime eduskuntavaaleissa niin kohtuullisen paljon, että jos mä en muista, oliko se 3300 ihmistä käy vetämässä sun nimen paperiin, niin ei se nyt niin kuin, voi olla, että joku tykkää sitä tämmöistä rähisijästä. No onko sä miettinyt sitä, että pitäisikö sun omaa sitä ilmaisua tai jotenkin vähän hillitä tai muuttaa? Tai haluat sä pitää tämän? Mikä sä olet? No mä oon mikä on, että mä niin kuin aion ruveta niin kuin pelleilemään enkä piilottelemaan mitään. Että jos mä haluan täräyttää jotain, niin mä täräytän sen sitten, että en mä niinku koe, että se on ihan oikein, että niinku lähdetään sitten niinku olemaan jotain muuta, mitä ei ole. Mutta muutenhan sä oot siviilissä hirveän rauhallinen mies. No näin joku voi ajatella. En mä nyt oikein tiedä. Kyllä mä nyt mielestäni niinku semmoinen aika rauhallinen on ja mielestäni tuun kaikkien ihmisten kanssa hyvin toimeen ja mun mielestä meidän niin kuin pitäisi niin kuin ehkä enemmänkin pyrkiä siihen, että niin kuin kuultaisiin toistenkin mielipiteitä, vaikka se onkin erilainen.
Me saatetaan olla toimittajankin kanssa eri mieltä jostakin asioista, mutta mä mielestäni pystyn puhumaan myöskin semmoisen ihmisen kanssa asiasta, josta me saatetaan olla eri mieltä ja sitten molemmat saattaa löytää toisen mielipiteestä jotakin semmoista hyvää tai joka ohjaa omaakin mielipidettä ja muun muassa näistä niin kuin turvapaikanhakijoista ja maahanmuuttajien asioista käydystä keskustelusta. Mä oon pystynyt keskustelemaan ihan semmoisen kanssa, että me ollaan ihan täysin eri mieltä. Ja osa heistä on ulkomaalaisia ja silti he toivottavat mulle hyvää joulua tuolla tekstiviestillä tai jollakin muulla. Että me ollaan pystytty kyllä keskustelemaan näistä.